No niin, pitihän meidänkin tulla nyt sitten testaamaan tämä kuuluisa Naku-puuro, eli Naku-ravintolan tuomaan markkinoilla pitämä tämmöinen koju. Ja tämä on siis ilmiömäisen suosituksi tullut. Ja nyt mekin testataan sitten, että mikä tässä riisipuurossa nyt on niin ihmeellistä ja miksi ihmiset jonottavat tätä niin kovasti. Tässähän on siis, tässä on omenaa, kanelia, sokeria, marjoja ja sitten tämmöinen miso-kinuski, mikä sitten tekee tästä vähän tämmöisen aasialaishenkisen. Ja nyt sitten testataan. Siis heti tulee ihana kinuskin maku suuhun. Ai helkutti, ihan sikahyvää. Siis mähän en ole lähtökohtaisestikaan mikään puuron varsinainen ystävä, mutta jos mä söisin joka päivä tällaista puuroa, niin kyllä mä oon sitä mieltä, että tää menisi mulle joka päivä. Tosi kiva, ja toi kirpeät marjat, niin ne vähän rikkoo sitä semmoista supermakeutta. Eli toimii.